Pikkasen on mennyt ohi, saatana toi. Kiitoksia lahjoituksesta. Verkkokortteja. Vaikka millä ja mitalla. Sitten on tällainen helvetin hieno kortti. Tolla saa... Vittu, sillä saa 6. Näin. Teranen levy. Teranen levy. 360 gigainen. Onks pata vai vittu 100? 100 levy, ja se on ihan hyvä käyttöislevykin vielä. Tämä teraset menee kyllä. Sitten täällä pussissa on vielä jotain muuta kuin ylläri. Kiintolevy, oot teranen. Ei ollut teranen ilmeisesti. Ei kun vittu on, saatana. Vittu, mulla on ollut tällainen jemma täällä, saatana. Mä en huomannut. Se on välillä, kun näitä kamoja, välillä kun niitä tulee niin paljon, niin mä en yksinkertaisesti vittu aina muista kaikkea, mitä mä sitten laitan. Miksei tää kamera nyt vois osua silleen kohdalle, että täällä on vieläkin jotain. Mikäs tää tällainen on? Täällä on 500 giganen levy. Harmi perkele, kun olisi niitä saatanan 2-terasia levyjä. Mä tarttisin nimittäin tonne palvelimeen 2-terasia 100 levyjä. Ne on kyllä jo vähän sellaisia, niitä ei kyllä enää oikein taho missään olla. Onks tää nyt sit jotenkin halki? Tota ei varmaan enää kuntoon. Se on toimi, otetaan vielä talteen. Semmonen tapaus. Kiitos lahjoituksesta.